Niin, ja tästä lähtee taas pieni sneak preview siitä, mitä seuraavassa GeoFeed-versiossa voi ehkä odottaa. Eli Kimmo ja Esa oli ainakin ihan hajonnut siihen, että näissä Facebook-linkeissä GeoFeed-postaukset linkattuna Facebook-seinälle, niin ne hajoaa sellaiseksi epämääräiseksi mössöksi, mistä ei tule muuta kuin turhautumia. Sen sijaan katsotaanpa, mitä me juuri äsken saimme aikaan. Tadaa, ja siellä on Beverly Hills Cup maratoni alkaa nyt, eikä tarvii varmasti muuta kuin ovikoodi kysyä, kun se näkyy niin tarkasti, missä se on meneillään. Sen lisäksi oisko toi Leo vissiin kyseli tällaista featuree. You and 4 other people like this, mutta keitä nämä mystiset 4 ihmistä ovat, se selviää nyt. Siellä on kokeilumiehen Pekka ja Mika ja Petri ja kaikki muut kumppanit. Sen lisäksi Turkka, ystävämme rakas Turkka, oli toivonut tällaista ominaisuutta, joka kans koodailtiin. Tadaa, profiilit löytyy. Sieltä nähdään kaikki, mitä on tapahtunut, ja Twitteriäkin hienommat selailut. Ja näillä me lähdetään liikkeelle. Tietysti kiitokset vielä Juhani Jokiselle aivan mielettömistä grafiikoista.